No niin, tervetuloa uuteen videoon. Meikä saapunut tänne Karkialammen kentälle kuvaamaan vähän distanceheittovideoa. Viime vuonna en kuvannut ollenkaan. Ja 2021 kuvasin. Lähdetään katsoa, miten pitkälle nykyään lentää kiekko. Varmaan midarit, putterit ja distancepannut. Katsotaan, jos fairway driveritkin siihen vielä kuvaa. Mut lähdetään katsoa ja vähän kiva itsekin testailla, miten pitkälle tällä hetkellä lentää. Let's see. Joo, pläänin olisi varmaan heittää viisi putteriheittoa, viisi midaria. Ja distance pannui eka viisi. Katsotaan, saadaanko viidellä toivottua tulosta. En tiedä, mikä tällä hetkellä on toivottu tulos. Kyllä mä lähdin sitä 150 jahtaamaan. En ole pitkä aikaa käynyt kentällä edes. Ja katsotaan, saattaa olla, että menee vaikka 10 distance pannu heittoon. En tiedä. Ja tosiaan meikäläinen, en tiedä onko formi nyt ihan välttämättä se keskitytty siihen distance hakuun. Et mä heitän, sanotaan tällä hetkellä tasaisesti 130-140 metriä golf linja heitolla. Ja en oo silleen formia hirveästi niinku, no on mennyt jotain, mutta en oo lähtenyt pelkästään kentälle työstämään sitä. Et mulla on silleen tällä hetkellä hyvältä tuntuu niin kuin peruspelaamisheittäminen. Et ei ole ehkä sellainen distance-heittoformi. Ei ole ehkä haettu sitä, mutta turhaa tässä lätisee. Lähdetään katsoa, miten pitkälle tällä hetkellä lentää. Ja joo, mun putterein tänään toimii. Tommonen 300 muovinen PA3 otin vaan, koska ei ollut oikein tuohon bagis muuta näköjään. Tommonen luotto CNC. Tämmönen Seppo Pajun P-model S. Kristian Vuoksen Metso. Tämähän nyt on nelinopeuksinen, mutta no, olkoot ja menkööt. Vähän midari ja putterin välillä. Sitten PA3, 400 lovi. Miduina toimii metukka. Kulunut. Vähän vakaampi metukka. Shadow Titan. Sitten tämmönen Berry. Butsi. Ja Rocky. Halodessu. Ainakin Disney pannuis. Tämmönen Rikidessu, D3 ja tommonen Stardessu perus. Ja lähdetään noille ekaan kattelee ja mihin lentelee. Niin kuin huomaatte varmaan, niin on muuten todella tyyntä. En ole pitkä aikaa näin tyynessä säässä heitellyt. Et siis täällä on niinku Forecan mukaan niin 1 metri sekunnissa tuulta. Et ei paljon tuule. Et nyt voidaan sanoa, että niinku rehellinen mitta. Uudiskilla tosiaan mitataan, niin suhko tarkka mitta, ei välttämättä ihan tarkin, mutta jotain kuitenkin. Nyt jotain 105 voi olla. Sitten midareitten aika. No nyt tässä 5 katsotaan. Toivottavasti saadaan hyvä tulos niille jo. Matala yhtä pitää. No niin, sitten isojen poikien pari, eli distance pannut. Mun mielestä aika hyvin lähtenyt midarit ja putterit. Siellä muutamia huonoja, muuten aika perus. Siitä parempi oikein saa enää.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again. Joo, se on tässä ihan ok. Loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need. Never too far away. No niin, nyt on kerätty kiekot. Sieltä löytyi midarit ja putterit, oli ihan hyvää. Kuvasinko mä tätä klippiä jo äsken? En varmaan. Jotenkin semmonen fiilis, että tän tein jo äsken. Deja vu. Mut jo, takaisin asiaan, niin Distasen pannui pitää nyt uusi satsi ainakin. Ja varmaan voisin pari fairway driveriakin tosta heittää, että näette vähän siihenkin Distasen. Välivesi sponsoroikaa meikä. Kohta lähtee uusi set. Tää on 3 fairway driveri, tommonen valkkyyri ja lovi, helvetin alivaka, 2 tiippari kolmosta. Joo, viimeinen chanssi sanoisin. Alkaa muuten paukut loppumaan miehestä, kun liikaa heittää kovaa. Se on. Hey, desire, burning like a fire. What you gonna do when it crumbles down? Won't you get higher, down to the wire? Will you let it burn till we almost drown? Higher, goodbye, honey, where do we lie? No niin, tämän päivän pisin heitto Distasepannulla 145 metriä. Mitat näkyy kyllä siinä videoilla, mutta jos näin niin mietitte, että onko tyytyväinen, niin käytännössä joo, lähti silleen, suurin osa niinku lähti sellaisia hyviä golf-driveja. Ja ne oli just 130-140 metriä. Et silleen, mistä mä puhuinkin, että just sellaista aika tasaista. Mut sit puuttuu tällä hetkellä se niinku oikeasti semmonen iso heitto. Et jos ei pysty heittämään kuin ihan maksimissa 150, niin kyllä se niinku riittää käytännössä. Mut kyllä mä haluaisin lisää, että 160 olisi kiva heittää. Jollei joskus enemmänkin tietenkin, mutta sitä pitää treenata ja käydä kentällä perehtymässä asiat. Tosi huono on oikeasti heittämään distance-linjoja ja kunnon distance-heittoja. Se on myönnettävä, mutta muuten on kyllä peli aika paljon kehittynyt tai tosi paljon. Et onneksi työ on tuottanut tulosta, mutta distance-heittoja treenattava kyllä ehdottomasti. Noniin. Kiitos kun katsoit videon. Nyt tuli, en mä tiedä onko tää pitkään haluttu. Varmaan aika montaa oikeesti kiinnostaa, että miten pitkälle joku, en mä tiedä, juippi heittää, mutta sen verran meikäläinen, meikamandoliino heittää jo. Ei mitään erikoista siis. Ja kiitos kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte videosta. Painakaa ihmeessä peukalo ja kommentoikaa, miten mä saisin lisää diistä se, vaikka kyllä mä itekin aika paljon tiedän asioita, mitä parantaa. Mut ciao ja nähdään seuraavissa videoissa.
tilatkaa se helvetin kanava ja moro!